Ollaanko me tehty töitä? Me ollaan oltu mun mielestä samassa elokuvassa, mutta me ollaan samassa kohtauksessa. Mä oon ihan sua vaan niinku katsomusta. No ihan sama tälkeen, kyllä mä toivon. Toivon, että joskus pääsis tekemään. Nyt tänä kesänä me mennään sitten. No näin. Ollaan. Niin, kyllä. Niin. Tiedän mitä tulemaan pitää, mutta mä oon nyt laskenut sen varaa, että kun sä oot tämmönen niin kuin Heinola-alukuvilla lähinnä. Myös siitäkin ja tämmönen niin kokemuksen omaava, niin mä voin tukeutua suhun kaikessa. Mä sit tukeudun koko tällä 175 sekillä. Mä voin sanoa niin tietenkin, mä tuon siellä tämän 5. kesä, kun mä menen sinne, niin aina mä mietin, että miksi mä taas menen sinne, mutta se kertoo siitä, että mä menen jo 5. kertaa. Et siellä on niin paljon kaikkea muutakin, se pelkkä työ. Mähän vietän vapaa-päivänäkin siellä läsnä. Koko se vesistö, esimerkiksi laivareitti, Heinolasta Lahteen tai ihan toistenkin päin. 3 aivan erilaista järveä, huikea kapteeni, joka kertoo kaikesta mielenkiin. Ja sulla soi keikkaa pukkaa. Ei, mutta kotoa soitetaan. Kotoa soitetaan, joo. Ja no, tietenkin Heinolassa Harjupaviljonki, vohvelipaikka, Cafe Kailas, aivan mieletön paikka. No niin, hyvästi työtä. Heillä siellä ABC, siellä pohjoispuolella, hyvät ruuat sieltä käy hankkimassa ja muuta. Kaikki palvelut lähellä, työpaikka vieressä ja asuisin keskustassa. Mitä ihminen voi sanoa? Järvi, puhtaat vedet. Siinäkin ihan vieressä uimaranta, teatterin vieressä. Välillä voi käydä siellä pulattamassa, jos aivot rupeaa kiehumaan ja näin. Siis mulla on sellainen olo, että Heinolan kaupungin ja sitten se niinku adoptoinut, niin. Toivottavasti olet joskus tämmöisen kunniajäsenys, koska niin, sä oot puhunut aina, kun ollaan nähty, niin hän puhuu Heinolasta näin suurella sydämellä. Kyllä, koska se on, niin kuin, mäkin olen täältä niin kuin rannikolta kotoisin ja mulla ei ole mitään kytköksiä sisämaahan tai sisä-Suomeen. No itse asiassa on Hollolan seudulta, mun isän vanhemmat on sieltä kotoisin, mutta ne ovat jo olleet edesmenneet ennen kuin mua on edes ollut olemassa. Näin. Mutta mä oon ihan tykästynyt Heinolaan ja se ihmiset on mukavia, se on jännä, se on semmoinen hämäläisten ja evakko- tai siirtokarjalaisten niin kuin semmoinen yhdistelmä ja muuta. Ja se on vähän valitettavaa, kun se silta tuli siitä, joka nyt, että ihmiset ei enää poikkea välttämättä kaupungin ennen kuin tie meni siitä Mikkeliin ja Savon tietoon. Niin, joo, mä muistan. Että monet menee ohi siitä, mutta poiketkaa nyt kerran käymään siellä. Että sieltä löytyy niin kuin kaikki se rauha ja siellä on tilaa ja kaikki peruspalvelut löytyy. Että Heinola on vaan, vaikka se on kesäteatteri ikinä. No etenkin katsomaan sitä, mutta niin. Myös muuta. Ja Kaituetta. Ja Tapanisen Ulla ja Kristian Rundman ja Antti Peltola, Hanna Vahtikari ja Jari Pehkosta. Ja siis Puikosanon Kari Heiskanen. Ei voi pettyä. Niin. Riemuraha.